Lähdetäpä taas kattoo sinne töihin, että mitä sitä tänään tekisi. Se olisi kyllä tuo yksi linkkunosturi vielä saada työmaalle. Se viimeinen, sinne olisi osatkin vissiin tullut. Ja pitäisi perjantaina käydä pystyttää. Ja nyt tuli se keikka lauantaille petsihyppyhommia. Tulee pitkä viikko, pitkä lauantaipäivä. Pitäisiköhän kysyä maanantai vappaaksi, jos ei mitään ole. Niin ehtis pari päivää levähtää niin sanotusti. Voi saatana. No niin, tännehän on tullut linkkuosia, sähköpäteet. Onko tuo se lämmityslevy? Varmaan se on joku semmonen. Ei tää kyllä kovin lämpimänä käy. Suomessa saisi olla vähän isompi kuin Espanjassa. Nyt kyllä tarvis sähkömiehenkö. Eihän minä tiedä, mistä nämä on kaikki otettu irti. Täällä kumminkin on aika paljon näitä kaiken näköisiä. Olen tainnut aiemminkin tämän jossain asiayhteydessä sanoa, mutta en mä oo mikään sähkömies. En mä pysty tämmösiä tekemään. No niin, otetaanpa nämä nosturista nämä akut pois. Ei ne vaan toimi. Tää mennä käyttämään tuossa akkutesterissä ja mikä helvetti, viime kesänä vaihdut akut. Onko niin jo laatu huonontunut, että ne ei enää kestä? Vuoje. Koko ajan. Ennen kesti 10 vuotta, sitten 5, 2, 1. No niin, kuormitetaan vähän. No niin, se meni takkuuseen tai testiin. Ei se antanut toinen akku yhtään virtaa ulos. 10 volttia näytti, mutta ei kuormituksessa antanut. No niin, siinä on samanlainen tilalla, niin laitetaanhan paikalle. Ai että nämä on mukava laittaa tänne. Huhhuh. Ei muuta kuin johos kiinni. Ja heti tuli keikka. Kontin nosto kyytiin, joku 10 tonni. Ja sitten käydä purkaankin se vielä. Tää laittaa köysiä ja kaikki. No niin, viehän kontti seuraavaan paikkaan, niin päästään tästäkin ja pitää sitten lähteä kattoo jossain vaiheessa yksi työmaa. Ois henkilökori vehkeillä. Kylläkin rappaushommia, mutta voi. Siinä sotkeutuu kyllä kone ja kaikki. No niin, täällähän onkin mukavasti autoja. Täällähän on joku näyttely viikonloppuna. Siinähän se on. 8,5 tonnia paino. Putsasin eilenkin vähän noita Milwaukeein työkaluja, että on hyviä, että ei muuta kuin milkkari yhteyttä, niin tehdään kunnon korjausvideo. Tuosta.
nähdäkseni tulena hohtaa musta ja puna, voimaa täynnä. Milwaukee, käskyllä myrskyt louhin, Milwaukee, tahdon mukaan vuoret siirrän, akkujen virta, ukkosen voima, joka lyönti on vasaran miekka. Milwaukee, ainaisen työn jalon merkki, Milwaukee, Milwaukee. Näpä katso se työmaa, vaikka on siellä ennemminkin oltu. Tai onko siellä sitten muuttunut nuo paikat ja tullut kaiteita ja lampuja ja kaikkia eteen. No, käydään katsomaan. Se toinen puoli vähän ahas, mutta kyllä sen saa noston puolen jalat täysin ulos, niin se riittää. Nolla jalakoilla sitten muut, niin ei se ole mikään. Tää vaan siirtää sitten toiselle puolelle, mutta ei se haittaa. Joo, no se on ensi viikolla. Kyllä kai joutais välillä ajan tuotakin vehettä. Kunhan ei saja vettä. Sehän se on tuossa maalaushommassa. Siinähän se työpäivä taas vierähti ja en tiedä, Poitsu halus kokeilla sitä minikrossia, niin pitääkö mun nyt rakentaa joku laturi siihen ja vähän sillä, että aku sais kiinni ja penkin. Niin ja jarruthan siinä on tosi huonot. Ja toisia jarruja ollen. No, mutta katsotaanpa jaksaako sitä tänne. No niin, autotalli homma. Just huomasin tuossa, että mehän saatais tänne virtalukko tähän minicrossiin. Tuossahan on ollutkin avaimen paikka. Ja sitten me saadaan akku tuonne niin täältä. Tämä akku. Jatketaan nuo johot, mitkä siinä oli. Ja mulla on onneksi tää kotelo vielä tallessa. Laitetaan tuonne se. Saadaan kiinni se jollain. Tää ensin etsiä jostain ne virta-avain. Mulla oli virtalukkoja vaikka kuin paljon. Kuin paljon jo saakin. No löytyyhän se. Yksi tämmönen. No ei niitä kovin montaa, 3 oli vielä. Tätä on aivan liian pieni tuo. Tarvii tehdä jotkut rikaat ja tämmöset tuohon, että saadaan pysymään se. Siinä on 2. Kyllä meni aikaa. Aika paska tää mut terää. Ei saata. Nyt tuolla kiveillä loput hinkata. No, mutta ne on nyt valmiit. Onneksi riitti justiinsa kierrettua, mutta siinä ois avain. Joo. No niin. Ja nehän tulee tähän johtoon. Ne menee suoraan vissiin tuonne. Ei tarvi ruveta tekemään liitintä. Joo. Ja ne akujohot tuonne. Sittenhän se ois. Nyt ruvetaan tekemään nuo akujohot. No niin, siinä rupias ole akusa johot. Eli tehkö näin, tämä on nyt niinku ohitettu tuo suojakortti, mutta kyllä se toimii tällä laillakin. Mutta mietin, että miksei tämä mahu tuonne. No se ei ole akku kokonaan, mutta tää on 10 senttiä pitempi kuin tuo akku. Niin, kun täällä oli ohjaimia tuon verran. 3 päällekkäin ja kaikkia suojakortteja siis. Me joudutaan leikkaan tuota. No niin, nyt ne olisi väliaikaisesti kytketty kaikki. Tuolla on laturi, pitää kohta kokeilla. Siinä on nuo kiinni. Sitten virta-avain, katsotaan. Joo, tämähän toimii. Nyt kokeillaan laturit, katsotaan mitä tapahtuu.
Kyllähän se rupes lattaa. No joo, näittehän ei tarvi olla tuolla boksissa kiinni, niin 35 on nyt. Tämä laturihan ei anna kuin 42 volttia ja tässä on täynnä akku, kun se on, niin se on 42 volttia maksimi. Eli se saa ladata nyt rauhassa siinä. 38 volttia näytti, mutta mun on pakko nyt saada tuo pois eestä. Kello on jo 9 illalla. Ja täällä on taas lisää näitä romuja. Se on nyt siinä. Siellä on laturin paikka. Nuo kaikki menee hyvin sinne. Pitää laittaa sitten vaikka huomenna tai joku päivä. Vielä laturi ja pultit kunnolla kiinni. Katsotaan miten se toimii. No niin, se oli tämä päivä tässä. Kyllä me huomenna tuo katsotaan loppuun. Ehkä, riippuu kuin pitkään on töissä. Viikonloppuna ei olekaan aikaa sitten. Lauantai menee koko päivä ja yö töissä. Mutta on se hyvä tili tulle. Mutta katsotaan.